Pojat, te tiedätte, että 100K ei tarkoita 100 kommenttia, vaan 100 000 näyttökertaa, right? Fortnite on basically ilmaista rahaa, joten täällä sitä mennään taas! Minulla on uusi prosessori, jee, mutta se ei ole vielä koneessani kiinni, koska mä odotan, että posti tuo mun ramit. Mutta koska mä asutaan Suomessa, posti ei kulje viikonloppuisin, niin joskus ensi viikolla. Tosiaan mun ei pitänyt tehdä tätä videota, ennen kuin mä saan 100 000 näyttökertaa. Mä halusin tehdä jotain videoa, ja vaikka mä tykkään Fortniteista, mä tykkään silti videoiden editoimisesta. Joten, joo, täällä mennään taas vittu. Mun kanava ei sit ilmeisesti kuollutkaan. Mun videot on saanut taas normaalisti näyttökertoja, joten vaikka mä oon ollutkin tässä varmaan 2 kuukautta silleen semi-epäaktiivinen, niin mun videot saa silti näyttöjä, mun katsojat saa ilmoituksia, vaikka yleensä näin ei käy. Ja me oikeasti hypättiin ihan vitun paskaan paikkaan. Täällä ei myöskään ollut sitä chestiä, mikä täällä oli viimeksi, joten jei. Mä en malta oottaa, että salapoliisit vertaa jotain, kuinka paljon levelejä mä oon saanut tällä välin, mut joo, mä voin myöntää, mä pelasin Nexuksen ja Iman kanssa pari peliä, että Nyt mä otin myös osan noista rakennusnapeista pois F-napeista, niin ihmiset ei voi valittaa sitten, kun mä rupeen striimaan ensi kuun alussa, kun saan oikeudet takaisin. Oh shit, toisinpä mä käyttänyt, enpä ois käyttänyt siis niitä toisia, joo. Hyvä. Tuolla on joku. Noi. Mikä vittu sen yhden äijän nimi on? P:llä alko pöntsän tapane. Shout out to pöntsä myös, mut vittu. No joo, tossa on kuitenkin se kommentti viime videossa. Tuu pelaa munkaan joku päivä. Dab, täällä rähisee näemmä. Joten menkäämme tänne. Rähinä poitteri. Tuus tänne hei. Noi. Oliks täällä vielä toinen jäbä? Eiks täällä ollut vielä toinen jäbä? Mä tykkään kuinka ihmiset ihmettelee siellä kommenteissa, että miten mä voin olla hyvä tässä pelissä, vaikka mä en pelaa tätä juuri ollenkaan niinku. Voi että mä oon pelannut koko elämäni FPS-pelejä. Kyllä mä nyt vittu osaan tähdätä. Se on yksi niistä harvoista asioista, missä mä oon oikeesti hyvä. Puhuminen ei myöskään kuulu niihin. Voi vittu, mistä mua ammutaan? Poika he, poika nuori, mee töihin. Mee töihin. Onks tää jossain? Jäbä he, mä kuulen sen. Aha! YouTubessa on se meemi, että sä teet yhden virheen, joka saattaa olla vaan se, että sä haukut homoksi, mikä ei oo itses haukkumista. Tai mä oon aika varma, että se ei oo haukkumista, mutta ei kai siinä sitten. Ja sä saat vittu 3 kuukautta striimibänniä. Mutta me olemme kaikki 1% orjia. Ne ihmiset, jotka on syntynyt rikkaita, hallitsee meitä ja omistaa meidät. Jee. Yeah. Mutta ainakin mä voin pelata Fortnitea. Pojat, mulla on sellaisia hyvin surullisia ongelmia, että ei varmaan muista, että mun piti ostaa se vittu kevari. Omahan meni silleen, että alussa mun piti ostaa se ihan kesän alussa, silloin kun mä olin vielä ammattikoulussa. Sitten mulle kävi semmonen pikku juttu, että mun kanava vähän niinku kokonaan poistettiin. Se oli aika 5/5. Sitten sen jälkeen, niin se lykkääntyi tietysti, koska mä en saa se senttiäkään rahaa, jos mulla ei oo YouTube-tuloja. Ja itse silloin niinku faktahan oli se, että mulla hädintuskin vittu riitti rahat bensaan, niin kun legit, kun mä striimasin, mä sain sieltä jotain 2 euron donauksia PayPaliin, niin mä ajoin niillä kouluun. Mulla ei ollut niinku mistään muualta rahaa. Jonka jälkeen mä sain rahat takas, mä olin silleen, että okei, nyt mä pystyn ostamaan sen vitu kevari. Tää on kanssa joku 4 kuukautta sitten. Ja sen jälkeen YouTubeen vähän niinku iski toi mainostulo, joka vitun ikinen video sai sen keltaisen merkin, ja mä en tehnyt juuri vittu paskaakaan. Okei, mä tein varmaan joku 200 euroa kuussa. Ja okei, se on ihan jees rahaa, mut sille ei todellakaan osteta kevaria. Joten se vittu lykkääntyi silloin taas. Okei, no sitten tää vittu mainosrahatilanne parani. Ja itse asiassa mä sain töitä. Mä olin sit laskeskelin, että hei, mulla olisi taas niinku varaa tähän, et vois niinku ruveta säästää. Mutta miten siinä sitten kävikään? Mä menin vittu töihin. Ja hommahan oli niin, että niinku niiden kulppi vittu antaa mulle palkkaa, tietteks, työstä. Mutta myöhästyisin palkas 2 kuukautta, mikä niinkun lykkäs mun kevarin ostoa 2 kuukautta. Mä oon silleen, okei. Valitin niille siitä, ne iski maksun tulen tilille, ja lopulta mä sain ne mun rahat. Itseasiassa katsotaan tää vikahuone, että mä taas missään.
Joo, kun mä sain sen mun maksun, siitä oli otettu 60% pois. Koska kun mä olin toimittanut niille mun verokortin, Pepe oli syönyt siitä palan. Mä olin kysynyt niiltä, käykö tämä silti, vaikka tästä puuttuu pala. Ne oli sanonut, kyllä käy. Mutta se ei ollut käynyt, joten ne otti siitä maksimiverot pois. Joka tarkoittaa, että mult uupui just se 60% siitä parista tonnista, millä mä meinasin sen kevarin ostaa. Elämä menee vitun hyvin ja nyt mä vaan luovutin. Katsotaan ensi vuonna uudestaan, koska mähän oon 01, niin mähän saa vittu autokortinkin ensi vuonna. Et näin. Enää ei vaan jaksa yrittää, vittu fuck it. Pitäisikö ostaa uusi kamera noilla rahoilla, koska mulla ei kirjaimellisesti ole kameraa. Mä vaan kuvaan mun puhelimella. Miettikää miten siistiä olisi, jos YouTubettamisesta voisi silleen rikastua. Nyt mä ihmettelen, että täällä on taas vaan 40 elossa. Ja mä en oo nähnyt vielä ketään. Miettikää miten vitu siistä, jos olisi silleen proper kuuluisa, että ihmiset tunnistais kadulla. Ois kai kun paska. Meimihän on se, että niinku, vaikka mulla meni niinku täysin moti YouTubeen, niin mä oon silti tehnyt videoita. Mä oon vaan ladannut ne Pornhubiin. Mä oon tehnyt ihan vitun monta sellaista niinku eroottista Marko Boy-edittiä, koska mä oon ladannut ne kaikki sen lehmänpano- ja sormetusvideot jne. Koska se aina poistaa ne. Sitä mä en vaan ymmärrä, miksi ketään vittu kiinnostaa, mitä Marko tekee sen vapaa-ajalla. Niin kun se on aikuinen mies, jos se haluu upata videoita siitä, kun se panee puhallettavaa lehmää perseeseen. Sillä pitäisi olla oikeus siihen. Sitten taas me asutaan Suomessa. Jos sä haluat vapaa-ajallas polttaa pilveä, niin se ei ole laillista, koska syyt. Eipä laitolle ketään ikinä pysäyttäneet. Mis vitus kaikki on? Ei kun ihan oikeesti. Miten voi olla näkemät ihmisiä näin pitkään? Ei kun ihan oikeesti. Seitsemän lämää, ok. Ok, vittu seitsemän lämää, ok. Aivan kyllä. Kyllä ymmärrän, joo. Okei, siellä... ei se olikin vaan roska mun näytös. Okei, tuolla on joku. Annaks... Oh-oh. Okay. Eikä mul... Eikä siinä sitten vittu. Okei, se meni liian ylös. Okei, siellä menee myös joku. Noniin. Älkää tuhokko tätä mun alta. Okei, okay, kiitos. Onko se tässä jossain? Oh shit. Noi, missä? Jop, täällä ollaan. Morjestaan, mitä kuuluu? Okei, okay, tää ei oo kiva enää. Tää saa oikeesti pelaa. Oh-oh. Mun peli jäätyy! Miksi? Vittu, just kun saadaan vähän rähinää, niin se vittun peli sanoo vaan ei. Semmosta se elämä vaan välillä on. Vittun Tilted Towers, eikö näin ole, Pepe? Okei, hyvä. Noin. Niinku tähtääminen on niinku se ainoa asia, missä mä oon semi-hyvä. Mut siihen se... Siihen se mun pitkä lista sit jääki. Eipä ollu. Noni, tuus tänne. Halo. Oh shit, tää on taas hyvä pelaaja. Sori pojat, tänään ei tullut eeppistä gamer momenttia, jossa voitan. Sori. Again, mulla on vaan joku 3 solovoitto, et tota... Näin. Tää saattaa itseasiassa rähistä ihan semisti. Mä katsoin, toi talo ei ladannu, mut se olikin vaan valkoinen, niin... Näkö hyvä muuten. Värinäkökin pitäisi toimia, tee lääkäri täti. Just näin se sano. Kirjaimen, toi oli kirjaimellinen quote siltä. Mä kuulin shotgunin ja oven avautuvan, josta en tykkää. Hyvä. Nyt mä tykkään. Itseasiassa jos sillä on shotguni, niin se voittaa mut 1v1. Okei. Okay. Nyt kyllä vähän kuumottaa. Siellä se ansakin on.
Gerit, Ansa. Niinku pippelitytyä kutsutaan Ansaks. Tieks. Löydät söpön tylleröä ja sit sä töytät, että sillä onkin pippeli. Onneksi me ollaan Antin kanssa nykyään hyviä kavereita. Noniin, missä se toinen on? Noin. Missä se kolmas on? Vittu